Kun aika on, niin saavuthan se silloin luo. Mä ilmoitan, kun on päivä tuo. Kun aika on, niin heti saat sen tietää. Mä en voi olla kertomatta kun aika on, niin Oikotieltä löydät sekä työpaikat että työntekijät. Kun aika on. Oikotie.fi. Tervetuloa Oikotie-työpaikkojen historian ensimmäiseen webinaariin. Minä olen Paavilaisen Samuli ja vedän meillä Oikotie-työpaikoissa myyntiämme. Tässä meidän ensimmäisessä webinaarissa meillä on aiheena rekrytoinnin trendit 2017 ja HR-data. Ja me Oikotie-työpaikoissa mietimme tässä alkuvuonna, että mikä oli se oikea tapa tuoda teille meidän asiakkaat inspiroivia sisältöjä vähän uudella tavalla meidän asiakastilaisuuksiemme lisäksi. Ja yhdessä pähkäilimme ja tuumimme ja tartumme toimeen ja ajattelimme, että järjestämme ensimmäisen webinaarin, ja sen jälkeen kun päätös oli tehty, että webinaariin lähdetään, niin lähdimme vähän kartoittamaan, että kuka olisi meille sopiva kunniavieras niin sanotusti ensimmäiseen live-lähetykseen. Ja emme lähteneet pitemmälle kuin Sanomataloon ja Hanna Vuorikoskeen. Tervetuloa. Kiitos Samuli. Oikein jännitti, että miten esittelet mutta tämähän meni oikein hyvin. Kiitos. Kiva olla täällä. Kyllä, esittelin harjoituksissa Hannan kiintotähtenä, mutta nyt mä ehkä voisin esitellä sut yhtenä Suomen lahjakkaimpina henkilöstöjohtajina. Hei. Tää on todellinen. En mennä ihan liian pitkälle. Mutta se on täysin totta. Todella kunnia saada sinut vieraaksi. Hienoa, että aikataulusta löytyi aikaa näin aamutuimaan tulla keskustelemaan. Ehkä Hannan ja minun ja myöskin teidän mielestä ehkä maailman tärkeimpien ja innostavimpien asioiden tiimoilta. Puhutaan rekrytoinnista, puhutaan työnantajan mielikuvan kehittämisestä ja puhutaan HR-datasta. Me Oikotie-työpaikoissa teimme alkuvuonna Evidence-nimisen tutkimustalon kanssa yhteistyössä suuren rekrytointitutkimuksen. Ja Hannan kanssa keskustelemme tutkimuksen tuloksista ja ehkä saamme jotain uutta kulmaa vielä Hannan omasta kokemusperästä. Hänellä on äärimmäisen pitkä historia HR-kentästä ja rekrytoinnin kehittämisestä. Ja tarkoituksena olisi nimenomaan teille katsojille tuoda konkreettisia vinkkejä, näkemystä ja ehkä ennen kaikkea tarinoita ja tunnetta ja innostusta siitä, miten työnantajakuvaa Suomessa kannattaa kehittää, mikä on mitattavaa rekrytointiviestintää ja mikä on tavallaan niitä tulevaisuuden trendejä. Teillä, hyvät katsojat, on mahdollista lähettää meidän GoToWebinar-työkalun avulla chatin kautta meille kysymyksiä tänne studioon ja pitkin matkaa koitamme vastata niihin ja toivottavasti olette aktiivisia ja saadaan sellaista sisältöä, mistä te olette äärimmäisen kiinnostuneita. Mutta nyt meidän lahjakas Hanna. Monet varmasti katsojista tuntevat sinut jo entuudestaan, olet käynyt paljon puhumassa seminaareissa, mutta linjoilla varmastikin on ihmisiä, ketkä eivät vielä sinua niin kovin hyvin tunne, niin haluaisitko kertoa, kuka on Hanna? Kuka on Hanna? No, aloitetaan siitä, että Hanna on äiti, vaimo ja aivan innokas HR-enthusiast, jos näin voin sanoa. Ja puhuit tästä niin kuin laajasta kentästä, niin mä voin lyhyesti kertoa vähän mun työhistoriasta. Ja mä tätä avasin jo silloin aikoinaan tuolla teidän seminaarissa, missä näitä tutkimustuloksiakin käsiteltiin. Ja mä silloin lähdin miettimään, että hetkinen, että kun HR on niin mun juttu, niin mistä se on niin kuin lähtenyt? Ja en mä ole niin kuin ajatellut pienenä tyttönä, että hei, musta tulee HR-ihminen, vaan oikeastaan se tuli vähän niin kuin puolivahingossa työkokemusten kautta.
Ja opiskeluaikoina möin matkoja Kilroilla ja olin tämmöinen young independent traveler hengeltäni. Siellä sitten matkojen myynnin ohessa mua pyydettiin vastaamaan HR:stä Kilroin pääkonttoriin Helsinkiin. Ja se oli totta kai mielenkiintoinen haaste, jonka otin ilomielin vastaan. Ja mä oon nyt jälkeenpäin mä katson sitä vähän tämmöisenä mun HR:n peruskouluna, jossa pääsin tekemään rekrytointeja, pääsin kouluttamaan myyjiä, pääsin ottamaan käyttöön uutta myyntijärjestelmää, seuraamaan sitä, miten tuottavuutta voitaisiin mitata ja miten se kouluttautuminen ja HR:n toiminta vaikuttaa siihen tuottavuuteen ja se innostuminen. Sitä siinä muutaman vuoden, 3 vuoden verran tein ja päätin, että tämä HR on kyllä tasan tarkkaan mun juttu, mutta tästä pitää oppia enemmän ja pääsin Accenturelle ja sitä mä ajattelen ehkä tämmöisenä mun HR:n korkeakouluna. Eli siellä mulla on ollut useita erilaisia rooleja, joista sitten HR Business Partner-roolit ja HR Business Partner-tiimien vetämiset Nordic-tasolla, mutta ehkä niin kuin se, mikä on tässä yhteydessä aika relevanttia, mikä on mulle itse asiassa henkilökohtaisestikin antanut tosi paljon, on mun eri rekryroolit tuolla Accenturella. Joo. Eli mä vedin siellä sekä Suomen että meidän Nordicin rekryfunktiota, eli kaikkien maiden rekrytiimejä, mukaan lukien meidän Riikan tiimi. Meillä oli Riikassa, Latviassa tämmöinen nearshore-rekrytointitiimi, mutta sitten meillä oli vähän kauempana, meillä oli Kiinassa Dalianissa myös rekrytiimi. No niin, todellinen Kyllä. kansainvälinen HR. Kyllä, joo. Ja sitten Accenturelta ehkä tämmöinen henkilökohtainen 40 kriisi jossain vaiheessa, kun 13 vuotta siellä oli vierähtänyt, niin hyppäsinkin vähän erilaiseen maailmaan, eli Nordcloudille, tämmöiseen startup-henkisempään, ei enää startup, vaan Suomen nopeiten kasvava teknologiayritys, pilvimaailmaan, ja opin siellä paljon pilvestä, julkisesta pilvestä, ja totta kai kova rekrytointivauhti, ja 7 eri maassa toimittiin ja etsittiin pilviarkkitehtejä ympäri maailmaa, ja siellä piti tosiaan myös miettiä sitä, että minkälainen yritys houkuttelee niitä kaikkein vaikeimmin saatavia ihmisiä. Siellä mä en ehtinyt olen kuin vuoden verran, kun tämä mahdollisuus avautui takavasemmalta. Ja nyt on tosiaan joulukuun alusta asti ollut täällä henkilöstöjohtajana. Vieläkö on honeymooni käynnissä? Että jotkut sanoo, että se on se koeajan, se 4 kuukautta, vai onko se pitempi aika vielä? Mikä on tilanne? Mä oon naurannutkin, että honeymoon ja vaaleanpunaiset lasit, no ei ne ole ehkä ihan niin vaaleanpunaiset enää ne lasit. Honeymoon, kyllä se vielä, tämä on musta niinku aivan mahtava paikka. Jotenkin niinku joka aamu, kun mä tuun tänne Sanomataloon ja mä katson tätä miljöötä ja mä näen ne työkaverit ja mä näen, mitä jengiä täällä on töissä, niin on tää ihan mieletön talo olla töissä. Et kyllä mä sanoin, että on mulla nyt vielä honeymoonia. Ainakin sellainen niinku semisti. No mä oon itse ollut Sanomilla 9 vuotta, täytyy sanoa, että mun oma honeymooni jatkuu koko ajan, että moni henkilö varmasti siellä linssin toisella puolellakin, niin olen päässyt tapaamaan ja ehkä tässä niin kuin rekrytointiviitekehyksessä täytyy sanoa, että asiakkaat, varsinkin itse kun tekee myyntityötä, niin on kaikista tärkeimpiä. Ja ennen kaikkea se inspiroivuus, että on fiksuja ihmisiä ja ennen kaikkea se substanssi kiinnostaa niin paljon, että mäkään pysty sanomaan ja pinpointtaamaan historiasta semmoista hetkeä, että miksi aikoinani päädyin rekrytointikonsultiksi ennen kuin tulin Sanomille ja nyt yhtäkkiä täällä hurahti 9 vuotta ja mä edelleen ihan supertyön imussa teen töitä ja aivan mahtava sinunkin kanssa ollut monta tämmöistä niin kuin yhteistä aiheutta lähteä kehittämään tästä. Heti alusta lähtien toit mukanasi hirveästi energiaa ja positiivisuutta. Kyllä ja sinänsä että on mun mielestä myös hauska koska tämä ympyrä ikään kuin sulkeutuu tietyllä lailla, että Oikotie on aina ollut on tehnyt niin monen ihmisen kanssa täällä urani aikana töitä, niin nyt tämä on makeeta olla ikään kuin siellä sisäpiirissä. No sepä se. Silloin kun ensimmäistä kertaa tulit meidän konttoriin, niin mä muistaakseni vähän niin kuin ihmettelin ja laskin sitä, että monta ihmistä suoraan menit halaamaan siellä meidän konttorissa, ketä olit aikaisemmin sitten tavannut ehkä siellä asiakas-myyjä-asetelmassa. Kyllä. Joo. Mutta mahtavaa. Tänään kun me puhutaan työnantajakuvasta, niin en malta olla kysymättä sinulta semmoista ehkä rohkeatakin kysymystä, että kun sinulla oli mielikuva Sanomasta ennen rekrytointiprosessia ja sen jälkeen sitten kun löysit itsesi täältä, niin oliko mielikuva sama ennen ja nyt jälkeen? Aika paha.
Siis onko tosi tylsä, jos vastaan, että oli? Et ollenkaan. Niin, mä siis totta kai niin päätös tulla tänne oli oikeasti aika helppo, koska tämmöinen talo, tämmöisiä brändejä, jotka on kulkenut niin kuin mukana omassa elämässä ihan tyyliin aina. Ja tiesin, minkälaisessa toisaalta myllerryksessä tämä media-ala on ollut, mutta toisaalta näen siinä ihan hirveästi myös mahdollisuuksia. Niin päätöshän ei ollut ollenkaan vaikea. Ja ehkä sitten niissä keskusteluissa ennen kuin tänne päädyin, niin sain myös aika realistisen kuvan. Ja mulle on jäänyt ikuisesti mieleen mun haastattelu Susan Duinhofenin kanssa. Ja monet on varmaan lukenutkin Susanista Kauppalehdestä ja eri kanavilta. Susanista on ollut nyt aika paljon juttuja ja Susan on äärimmäisen fiksu, äärimmäisen analyyttinen ja karismaattinen nainen. Ja täytyy sanoa, että mä oon ikinä ennen jännittänyt niin paljon ennen kuin mä menen haastatteluun kuin silloin. Mutta Susan kertoi mulle, tai se näytti mulle kuvan, missä oli 2 purjevenettä. Ja se toinen purjevene oli tämmöinen oikein iso, mahtava purjevene, jonka kannella mä voisin kyllä nähdä juovani skumppaa ihanana kesäpäivänä. Ja se toinen oli sitten tämmöinen katamaraani, joka menee tyrskyssä siellä, jengi roikkuu köysissä. Ja Susan sitten sanoi, että nämä kummatkin kuvat kuvastaa purjehtimista. Että kumpaakin kutsutaan purjehtimiseksi ja se ehkä kuvastaa myös niin kuin siinä mielessä, minkälaisessa myllerryksessä tämä media-ala on ja minkälaisen myllerryksen sanomakin on käynyt läpi talona. Eli ollaan ehkä totuttu purjehtimaan siellä tyynellä ja juomassa kumppaa kannella ja nyt se purjehtiminen on vähän erilaista. Että se on välillä tosi haastavaa, mutta myöskin todella palkitsevaa. Varsinkin jos niin kuin purjehtimisesta tykkää, niin se on mulle jäänyt mieleen semmoisena, että tavallaan odotukset pysy realistisella tasolla. Paljon on töitä, mutta paljon on niin kuin potentiaalia ja mahtavia juttuja päästään tekemään. Kuulostaa tosi hienolta. Kuvia näyttää siinä ihan strategian tavallaan niin kuin läpipuhumiseen. Aivan niin, hieno juttu. Minkälaisten asioiden kanssa olet paininut tämän aloituksen jälkeen, että mitä on niin sanotusti ollut sinun pöydälläsi tässä ihan alkumetreillä? No, meillä on ollut tosi paljon pöydällä HR:ssä, eli ihanaa on se, että on mahtava HR-tiimi ja meillä on sinänsä kompleksi ympäristö, meillä on monta tessiä ja meillä on paljon tämmöistä niin kuin, hallinnollastikin juttua, jonka pitää toimia hyvin. Ja samaan aikaan meillä on hirveästi kehityshankkeita, että me viedään läpi nyt tällä hetkellä meidän henkilöstö- ja osaamistrategiaa, eli kun ajatellaan, että yrityksen, mä en sinänsä usko sanaan HR-strategia, koska kaikkihan lähtee siitä liiketoimintastrategiasta. Ja toki sitten meidän pitää ymmärtää HR:nä, että miten me meidän ihmisten kautta parhaiten viedään sitä strategiaa läpi ja käytäntöön. Ja tämä henkilöstö- ja osaamistrategia on yksi tämmöinen iso harjoitus, mitä tehdään nyt niin, että se tehdään ihan sanoman tasolla, mutta pyritään saamaan siitä myös ihan tämmöinen niin kuin yksiköiden tasolla työväline siihen, että miten kehitytään tulevaisuudessa. Ja sitten samaan aikaan meillä on myös tämmöinen no mä en tykkää sanasta HR-järjestelmä, mutta Human Capital Management Solution-hanke, eli nähdään myöskin, että työntekijäkokemus edellä meidän pitää pystyä meidän ihmisille tuomaan helppokäyttöisiä työkaluja, joilla on helppo ja hauska hoitaa tiettyjä pakollisia työsuhteen elinkaareen liittyviä juttuja. Että tämmöiset ehkä nyt niin kuin mainitakseni. Ja toki sitten työnantajamielikuva on yksi projekti, mitä meillä on tässä myös meneillään. Joo. Mä muistan hyvin ensimmäisen sun niin sanotusti ulostulon, kun lähetit ensimmäisen blogikirjoituksen mailillä kaikille Sanoman työntekijöille. Ja siellä se oli otsikoitu, että rekrytointi on jokaisen asia. Kyllä. Se oli hienosti sanottu ja ehkä semmoinen voimaannuttava meille kaikille esimiehille, ketkä täällä Sanomilla työskentelee. Ja miksei kaikille työntekijöillekin ennen kaikkea, että pidetään verkot vesillä ja jokaisella meillä on niitä talentteja siellä vapaa-ajalla ja siellä omissa verkostoissa ja niiden hyödyntäminen tässä rekrytoinnissa ehkä tätä päivää. Siis, ja ulostulo kuulosti siltä, että mä oon tullut kaapista ulos, mutta mä edelleen seison tosi vahvasti tämän statementin takana. Ihan yhtä lailla kuin voidaan sanoa, että sales is everybody's business, niin rekrytointi mitä suurimmassa määrin on. Eli, ja mä näen myös aika isoja muutoksia tässä rekrykentässä ja siinä tavassa tehdä rekrytointeja. Ja jos dataa lähdetään etsimään, me ollaan HR:ina välillä vähän ehkä ei laiskoja, mutta vähän huonoja hankkimaan sitä dataa meidän intuition pohjalle. Ja esimerkiksi se, että mikä on kaikkein tehokkain
kustannustehokkain ja laadukkain ja ehkä myös nopein rekrytointikanava, niin se on omien ihmisten suositukset. Joo. Ihan tutkitusti. Kiitos. Seuraavaksi me voisimme siirtyä itse päivän ehkä epistolaan strukturoidusti. Teimme kyselyn meidän asiakkaillemme ja sidosryhmille rekrytoinnitrendeistä ja meillä on tässä screenillä ja webinaarityökalussa teillä muutama slide, jota meidän moderaattori juoksuttaa teille läpi aina meidän keskustelun myötä. Ja ensimmäiseksi me voidaan pureutua asiaan, että mitkä asiat rekrytoinnissa ja työnantajakuvan kehittämisessä ovat tärkeitä tulevaisuudessa. Ja HR-ammattilaiset vastasivat, että ehkä tärkein asia tulevaisuudessa on pitkäjännitteinen työ ja strateginen nimenomaan sellainen. Minkälaisia ajatuksia sinulla herää niin kuin strategisen HR-työn merkityksestä tänä päivänä? No, strategisen HR-työn merkitys on ja tulee kasvamaan koko ajan. Se, mitä mä näen haasteena siinä ihan jokapäiväisessä työssä, on se, että sille ei oikein tahdo kaikkien niiden tulipalojen ja hallinnollisen jutun lomasta löytyä aikaa. Ja varmaan aika monet linjoillakin tunnistaa sen, että niitä kehitysaihioita ja strategisia juttuja on tosi paljon pöydällä, mutta niiden eteenpäin vieminen vaatii sitten ehkä enemmän kuin mitä sillä hetkellä on olemassa. Joo. Puhutaan paljon muutostyöstä ja siitä, että kun johto tekee strategisia linjauksia ja sen jälkeen tietysti on äärimmäisen tärkeää, että se jalkautuu esimiestasolle ja esimiehet sitoutuvat siihen ja sen jälkeen miten se muutos viedään sitten työntekijätasolle myöskin. Kyllä. Ja muutosnopeus ja muutoksen läpivienti aivan supertärkeitä asioita. Onko sinulla konkreettisia vinkkejä, miten me saadaan koko organisaatio mukaan tähän johdon määrittämään strategiaa? Tämä on erittäin hyvä kysymys, koska hyvin usein käy niin, että nyt HR pääsee nykyään aika hyvin jo sinne johtoryhmiin ja johdon agendalle ja nähdään, että nämä asiat on tärkeitä. Mutta se, että miten ne saadaan sille seuraavalle tasolle, sinne esimiestasolle, joka on se kaikkein tärkein, ja saadaan myöskin sitten sinne työntekijätasolle ja saadaan kaikki ymmärtämään, että miten mun panos itse asiassa linkittyy tähän meidän yrityksen tavoitteeseen ja meidän yrityksen strategiaan. Yhtenä esimerkkinä pakko kertoa, mikä oli mun mielestä ihan mahtavaa täällä, oli syksyllä tehtiin tosi iso strategiatyö Sanoma Suomen tasolla. Ja tätä strategiaa sitten lähdettiin jalkauttaa myös vähän eri lailla, eli sanoma pelin muodossa, jolloin jokainen työntekijä itse asiassa pääsi pelin muodossa miettimään niitä päivittäisiä tilanteita ja miettimään myös aloitteita, miten saadaan asioita eteenpäin ja miettiä ehkä myös meidän arvopohjaa tietyllä lailla. Ja se on antanut ihan hirveästi myös ihan tälle meidän työnantajan mielikuvatyölle kuin sitten tämmöiselle ehkä arvojen kirkastamistyölle. Ja totta kai siellä taustalla sitten tämä henkilöstön osaamistrategia on siellä niin kuin suurena linjana takana. Se on äärimmäisen onnistunut konsepti ollut nimenomaan osallistuttamisen kautta, Joo. että moni henkilö omastakin tiimistä aivan niin suuhymyssä tuli pelitilanteesta ja kertoi, että miten mahtavia, inspiroivia ihmisiä täällä meidän talossa on, kun arjessa ei välttämättä, kun mekin ollaan iso talo, Joo. kohtaa välttämättä, jos toimit myynnissä, niin toimittaja välttämättä niinkään paljon, Joo. tai sitten tukifunktioedustajia, ja tavallaan yhdessähän me olemme se sanoma, Juuri näin. ja yhdessä Kyllä. mennään eteenpäin. Kyllä. Ja ne kohtaamiset ehkä, nyt mä palaan vähän siihen ihan sun ensimmäiseen kysymykseen, että onko mikään yllättänyt tai onko kuva sama, niin jos yksi asia pitäisi mainita, niin ehkä just se, että me ollaan vielä hyvin itsenäisiä yksiköitä täällä. Joo. Ja täällä on hirveän iso tilaus myös niille kohtaamisille, niin kuin varmasti ihan jokaisessa firmassa. Joo. Kiitos. Sitten seuraavaksi, jos mietitään meidän tutkimuksen aiheita ja sitä, että mitkä on näitä ajankohtaisia asioita. Rekrytointiviestinnän ROIta, Return on Investment. Mitä pitäisi mitata rekrytoinnissa ja mitkä on ehkä sieltä, mua kiinnostaa varsinkin Accenture-historiasta, kun voisin kuvitella, että siellä on aika loppuun asti viilattuja prosesseja, niin mitä sun omassa kokemusperässä on semmoisia relevantteja mittareita? No perinteisestihän, jos ajattelee rekrytoinnin mittaamista, niin nämä perinteiset mittarit, mitkä on varmasti kaikille tuttuja, cost per hire ja kuinka pitkään kestää rekrytointiprosessi, kuinka paljon se maksaa
Ne on ehkä semmoisia mittareita, mitkä on hyvä olla olemassa, mutta kertooko ne itse asiassa sitten sitä koko totuutta loppujen lopuksi? Joo. Eli jos me katsotaan yksipuolisesti vaan tämmöisiä mittareita, niin se kertoo meille vaan osan totuutta, eikä se välttämättä kerro ollenkaan siitä, että minkälaisia rekrytointeja me ollaan onnistuttu tekemään. Ja se laatuhan meitä kiinnostaa kuitenkin sitten loppuviimeksi. Nimenomaan. Ja tämä return on investment, sitä ehkä vähän kääntäisin myös semmoiseksi return on talent -tyyppiseksi Mahtava termi. ajatukseksi. Return on talent. Kyllä. Eli mietitään enemmän sitä, että miten meidän panostukset rekrytointiin ihmisiin, meidän ihmisten pitämiseen talossa, niin miten ne maksaa itsensä takaisin. Miten se käytännössä sitten fasilitoit tämän mittarin paikoilleen? No siinä on sitten niinku seuraava erittäin hyvä kysymys, koska se, että miten saadaan niinku HR-asioita läpi johdon agendalla, niin kaikki täytyy olla tavalla tai kolmannella mallinnettavissa numeroiksi, Yes. eikö niin? Koska se on sitten loppuviimeksi kuitenkin se tapa saada niitä faktoja pöytään ja saada niitä päätöksiä läpi. Ja perinteisesti voidaan katsoa esimerkiksi, mikä meidän huippuosaajien attritio prosentti on ja tämän tyyppisiä juttuja, jotka taas kerää eri totuutta. Mä näen hirveän vahvasti, että mihin me mennään tässä koko niin kuin people-analytiikka-kentässä on, että me saadaan yhdistettyä näitä eri mittareita. Me saadaan rekrytoinnista niitä mittareita, mitä me tarvitaan ja nähdään tarpeelliseksi. Nämähän vaihtelee sitten vähän niin kuin tietenkin yrityksistä riippuen. Me saadaan Finasta niitä mittareita, mitkä linkittyy ihan niin kuin euroihin. Me saadaan sieltä HR:n muista mittaristoista ihmisiin liittyviä mittareita. Me osataan niihin sitten tsekata ne oikeat trendit ja pistää ne pöytään oikealla lailla. Tehdä niistä oikeita johtopäätöksiä, joiden avulla me saadaan sitten asioita eteenpäin. Joo. Globaalista akselista hauska tehdä tämmöinen nosto Deloitten tekemästä tästä mahtavasta tutkimuksesta, mitä mä oon itse asiassa henkilökohtaisesti lukenut monta kertaa läpi, ja mä löydän sieltä aina uusia asioita. Eilen mä pysähdyin katsomaan sitä taulukkoa, missä oli nimenomaan Talent Attractionin osalta puhuttu tästä analytikasta ja siitä, että mikä on se historiassa ollut se tapa HR:n saada analytiikkatietoa ja mikä on sitten tulevaisuuden malli. Ja siellä tuli tämmöinen nosto tämmöistä vähän business partner-tyyppisestä analytiikkaa henkilöstä, joka sitten tuottaisi apua nimenomaan HR:lle ja tavallaan sitä business-hyötyä ja yhdistetään mittareita erityyppisesti. Joo, tämä on siis, näkyy jo joissain yrityksissä, kun on seurannut, että HR:n analytiikkakyvykkyyttä täytyisi saada ylöspäin. Ja muutamissa yrityksissä on jo ihan näkynyt, että haetaan esimerkiksi HR-tiimiin HR-analytiikasta vastaavaa ihmistä. Toki sitten täytyy mainita ehkä niin kuin, muutamia yhteistyökumppaneita, ketä kannattaa tsekata. Esimerkiksi People Geeks, joka on tähän HR-analytiikkaan, people-analytiikkaan tosi hyvin tai lähtenyt sitä agendaa viemään tässä kentällä eteenpäin tosi kiitettävästi. Ja se, että perinteisesti HR nähdään tämmöisenä, totta kai HR on mitä suurimmassa määrin ihmisten kautta eteenpäin viemistä, mutta miten me saadaan se data siihen mukaan niin, että ne päätökset oikeasti syntyy myös niiden faktojen pohjalta, niin se on semmoinen, mikä jokaisen HR:n ehkä roolista jopa riippumatta, niin kannattaa ottaa omalle agendalle ja ehkä verkottua myös yrityksessä sisäisesti oikeiden tahojen kanssa, jotta on mahdollista yhdistellä niitä eri tietolähteitä. Joo. Ja tämä trendi, kun puhutaan analytikasta, vai onko se enää trendi, se on tavallaan sen bisneksen ehkä ydin tänä päivänä ja historiassakin ollut, että aika samantyyppisten asioiden kanssa markkinointipäälliköt, kuka tahansa business unitin vetäjä pyörii ja tavallaan ehkä se tilastomatematiikka, jos miettii tätä omaakin kouluhistoriaa, niin olisi ollut semmoinen niin kuin mahtava aha-elämys, oli sitten mikä ammattiryhmä tulevaisuudessa tahansa, että pystyisi ehkä sitten olemaan semmoinen tulevaisuuden ehkä supertalentti. No mehän muutenkin ollaan, mutta ja tosi kuitenkin vielä sellaisia. Tosi vaatimattomia ja nöyriä. Kyllä. Mutta täytyy aina niin kuin tietysti positiivisuuden kautta maailmaa lähestyä aina. Todellakin. Itse asiassa minua kiinnostaisi ihan hirveästi tämä aihe myös kuulla linjoilta.
miten eri yrityksissä, meillä on kuitenkin mahtava jengi ihmisiä tuolla linjoilla, miten analytiikka nähdään ja nimenomaan HR-analytiikka nähdään heidän yrityksissä ja onko agendalla, miten vahvasti? Se oli hyvä nosto, Hanna, että nyt rohkeasti vaan sieltä chattityökalun kautta niin kirjoittamaan meille kysymyksiä ja Hanna omalla rautaisella asiantuntemuksellaan sitten kertoo vähän mielipiteitä. Ja mulla olikin vähän semmoisia niin kuin kysymyksiä ajateltuna nimenomaan tähän, kun meillä on monen eri kokoluokan yrityksiä varmasti linjoilla ja jos pitää niin kuin lähteä mittaamaan sitten rekrytointia ja ehdottomastihan sitä niin kuin mitataankin, mutta mitkä olisi semmoisia niin kuin pienen yrityksen semmoisia niin kuin helppoja mittareita, jos ei esimerkiksi sitä matemaattista analyytikkoresurssia ole heti siinä niin kuin lähellä? Joo. Pienen yrityksen, jossa työkalut ei välttämättä vielä ole semmoista luokkaa, että voidaan kauheasti lähteä katsomaan, että sieltä systemaattisesti saataisiin dataa ulos, käydään ehkä mailitse LinkedInin kautta erilaisia prosesseja, niin se ei tarkoita sitä, etteikö dataa olisi. Totta kai käytetään esimerkiksi hyvinkin voimakkaasti näkyvyyttä täytyy pystyä mittaamaan ja niitä klikkejä täytyy pystyä mittaamaan. Ja myös sitä, että näkeekö oikeat ihmiset. Ja siinä mä itse asiassa myös, niin kuin, me juteltiin tästä vähän eilenkin, mutta tavallaan just sitä kohdennettua, että kun me laitetaan niitä työpaikkoja oikkarille, niin mehän saadaan valtavasti näkyvyyttä. Ja se, että jos me saadaan sitä näkyvyyttä kerran vuodessa yhdellä roolilla, mikä pienessä yrityksessä saattaa hyvinkin olla, niin se ei välttämättä riitä. Ja mistä me tiedetään, että ne oikeat tyypit näkee. Ja miten me saadaan varmistettua, että sitten ne ihmiset, jotka ehkä mahdollisesti nyt käy katsomassa meidän työpaikkoja, niin pitää meidät mielessä, kiinnostuu, ehkä tulee käymään meidän nettisivuilla, ilmoittautuu jonkun newsletterin vastaanottajaksi ja sitten lopulta jossain vaiheessa saattaa tulla meille jopa niin kuin kandeiksi ja työntekijöiksi. Niin se on ehkä semmoinen mulle rakas aihe, mitä tykkään. Nyt vähän lähin keulimaan tässä sun kysymyksestä, koska sitten taas toisaalta niin kuin pieni yritys, mitä pitää mitata, on sitten loppujen lopuksi se, että saadaan se paras mahdollinen ihminen sisään ja hoidetaan ne kaikki muut ihmiset, jotka on osoittanut kiinnostusta, ihan niin kuin ne olisi ollut niitä parhaita kandeja, koska ne ihmiset on niitä, jotka sitten jatkossa, ne voi olla puolen vuoden päästä kandeja tai ne voi olla meidän asiakkaita. Ja sen rekryprosessin läpivienti hyvin niin, että jokaista kohdellaan, siihen saadaan sitä läpinäkyvyyttä, niin mä ehkä keskittyisin niiden mittareiden sijaan jopa enemmän siihen. Joo. Tästä oli hyvä aasinsilta näihin yksi toiseksi tärkeimmistä asioista, eli mitä HR-ammattilaiset vastasivat tässä meidän tutkimuksessa, mitkä on niitä asioita, mihin pitäisi panostaa, niin nimenomaan sen läpinäkyvyys. Ja tänä päivänähän ollaan vuosikausia jo puhuttu hakijakokemuksesta ja siitä, miten tärkeässä roolissa viestintä liittyy hakijakokemukseen. Ja tuossa pari kuukautta taaksepäin mä katsoin omaa LinkedIn-feediä, missä tuli yllättävän paljon nuorten ihmisten kirjoitettuja ehkä avauksia siitä, että miten hain kesätyöpaikkaa. Esimerkiksi yksikin tarina taisi olla, että 20 hakemusta laitettu ja yhdestä ainoasta kuului jotain sen jälkeen. Ja se on Suomessakin aika semmoinen kummallinen asia, koska se on niin pieni vaiva järjestelmää käyttäen, laittaa väliaikatietoja. Kyllä. Ehkä sitä niin kuin viestintää, että olisiko sulla tähän jotain semmoista niin kuin pientä kultajyvästä, että miten sitä voisi sitten? No tässä mä palaan siihen, että onnistuneeseen rekrytointiin, mitä siihen tarvitaan. Totta kai niin kun kaikki palikat pitää olla kohdallaan, mutta siihen tarvitaan hyvä rekrytoija ja hyvä rekrytoiva esimies. Ja sitten siihen tarvitaan myös niin kun selkeä omistajuus tietyllä lailla. Että jos miettii sitä, että jokainen kandi saa jotain muuta kuin sen perusautomaattivastauksen, niin se vie aikaa ja kaikkea semmoista, mitä pystyy tehdä enemmän automatisoidusti, niin totta kai kannattaa katsoa. Talent Adore esimerkiksi on tästä ihan mielenkiintoinen nosto, mutta se, että kuinka paljon aikaa se sitten loppujen lopuksi vie vastata henkilökohtaisesti ihmisille versus se, mitä arvoa se antaa loppupeleissä, niin se kannattaa se laskelma tehdä ja sitten sen pohjalta miettiä sitä ajankäyttöä. Ehkä jättää jotain muuta tekemättä. Mulla on yksi hyvä esimerkki ja tämä liittyy siihen, miten tämä rekrytointiprosessi ei ole enää meidän hallittavissa laisinkaan. Meillä on Glassdoorit
ja muut, jotka mahdollistaa sen, että se rekrytointiprosessi on läpinäkyvä, haluttiin me tai ei. Ja se on yleensä ollut aika tämmöinen silmiä avaava, kun käy esimerkiksi näyttämässä tolle rekrytoivalle esimiehelle, minkälaista palautetta hän tunnistettavasti saa kanavasta, joka ei ole meidän hallittavissa. Mulla oli, nimiä kertomatta, niin mulla oli haaste kerran edellisessä elämässä yhden rekrytoivan esimiehen kanssa, joka sai jatkuvasti vähän palautetta kandeilta, että ne haastattelut oli ehkä vähän kiireisen oloisia tai nähtiin, että ei oikein sitten tullut semmoinen hyvä hakijakokemus siinä. Joo. Ja siitä puhuttiin useasti, mutta ei oikein ottanut tuulta siipiensä alle, kunnes yhtenä päivänä vahingossa törmäsin Glassdoorissa palautteeseen, josta tämä rekrytoiva esimies oli täysin tunnistettavissa. Ja se oli aika voimakas keino näyttää, että hei kuule, meidän pitää ihan oikeasti jutella tästä. Että jokainen ihminen, jonka sä kohtaat siellä haastattelussa, se voi olla meidän asiakasta ja se voi olla puolen vuoden päästä meidän kandi tai se voi olla meidän työntekijä, mutta jokainen ottaa ajan, niin meidän pitää antaa se sama aika ja kohdella arvostavasti jokaista kandia, joka meidän prosessin läpi menee. Ja siitä se homma sitten lähti pelittämään ja muuttui ihan täysin. Mahtavaa. Tosi hieno tarina. Joo. Ihminen ihmiselle. Se on ehkä se, ja niin kun, mikä parempi aloitus henkilölle nimenomaan siitä aivan ensimmäisestä, niin kun jopa kaverin kontaktista yritykseen, että hei, että Hanna, hait Sanomille itse asiassa aikaisemmin ja itse kun en vielä työskentele, niin miten se rekrytointiprosessi sinulla meni siellä? Ja varsinkin siitä alkuvaiheesta syntyy niin vahvoja muistijälkiä, mitä esimerkiksi on hauskaa niin kuin omakohtaisesti katsoa, että meillä aloitti uusi supermyyntipäällikkö vahvistus Matti tässä meidän omassa tiimissä 6 viikkoa sitten ja täytyy sanoa, että aivan mahtavaa osaamista ja ennen kaikkea myös muita hyviä hakijoita siellä prosessissa ja aivan kukkaa kämmenellä halusin kohdella kaikkia, jotta se meidän oma mielikuva kehittyy ennen kaikkea. Mehän eletään ja hengitetään tätä ja mehän täytyy saarnata samalla tavalla kuin... Kyllä, hirveän usein se menee siihen, että sitä saarnaa asiasta, mutta ikään kuin sitten kun se kolahtaakin siihen omaan nilkkaan, niin huomaa, että hetkinen, mun täytyy tehdä tämä ihan sama itse. Ja tästäkin voin kertoa esimerkin. Meillä on ollut tässä muutamia rekrytointeja päällä mä haastattelin viisi viimeisintä kandia ja päädyttiin sitten tietenkin yhteen, mutta nämä 4 muuta oli kaikki aivan loistavia. Ja sitten heille piti ilmoittaa ja mä sitten kysyin mun tiimiläiseltä, että voisitko sä laittaa niille jonkun ihanan mailin, johon ai että, mä oon niin kiitollinen tänäkin päivänä vielä siitä, että hän näpäytti suoraan takaisin, että kuule, ne oli kaikki hyviä kandeja, että eikö sun kannattaisi nopeasti soittaa niille. Ja niin mä sitten tein, ei mulla mennyt siihen oikeasti, kun puoli tuntia mun elämästä. Ja se tavallaan niin kuin se kohtaaminen ja se palaute sieltä, niin se oli ihan erilaista. Ja mä oon ihan varma, että näillä 4 kaikilla on semmoinen fiilis, että jos vastaisuudessa on jotain rooleja, niin ne varmaan vois hakea uudelleen. Tai niillä varmaan on aika hyvä mielikuva sitten loppujen lopuksi meistä työnantajana. Joo. Mä sain tuosta tarinasta kiinni priorisoinnin. Se oli varmasti niitä arjen pieniä päätöksiä, että laitanko nyt tähän toiseen asiaan tämän niin kuin puolituntisen vai laitanko tähän. Mä veikkaan, että tässä hyvä karma seuraa sinua niin kuin pitkäänkin vielä. Ja varmasti silloin niin kuulopuheen kautta sitten positiivisuus levisi markkinoille. Että... No toivotaan. Mutta se oli ehkä herätys itselle, että täytyy muistaa elää itse niin kuin saarnaa. No sepä se. Seuraavaksi me voitaisiin siirtyä muutama slide eteenpäin tässä meidän materiaalissa. Yksi taaksepäin. Kun puhutaan näistä niin kuin mittareista ja me ollaan sivuttu tätä niin kuin laatua, rekrytoinnin laatua mittarina, niin mikä olisi sitten sen laadun tavallaan niin kuin määritelmä ja kriteeri, että se on aika abstrakti asia lähteä niin kuin mittaamaan, että milloin henkilö tuottaa enemmän, niin löytyykö sinulta ajatuksia tähän näin? No
Mulla on esimerkki, miten me tehtiin Accenturella sitä laadullista mittausta, mutta se ei ollut kauhean ketterä tapa tehdä sitä eikä kauhean nopeasti tuloksia tuottava. Eli jos mietitään sitä, kun vielä me siellä tehtiin suorituksen arviointia ja nähtiin selvästi se, että kuka on huippusuoriutuja ja kuka ei ehkä ole niin huippusuoriutuja, niin nythän tämä mentaliteetti joka tapauksessa on vähän niin kuin rikkoutumassa ja muuttumassa. Mutta siihen aikaan vielä ajateltiin, että okei, että jos me rekrytoidaan nyt tänä vuonna 150 ihmistä, niin katsotaanpa sitten vuoden ja 2 päästä, että miten nämä ihmiset suoriutuu. Joo, tämä on yksi tapa tehdä tätä, mutta kuten sanottu, niin aika pitkäjänteinen tai pitkä aikaväli siihen, että saadaan jotain relevanttia tulosta. Se, mihin sitä käytettiin ehkä enemmänkin siellä oli, että voitiin katsoa, että mistä me itse asiassa saadaan niitä kaikkein loistavimpia kandeja, jotka pärjää. Eli tehtiin paljon kouluyhteistyötä ja se suhde niihin opiskelijoihin, huippuopiskelijoiden pitää luoda jo siellä opiskeluvaiheessa. Ja se antoi osviittaa sitten siihen, että mihin lähti isoimmat budjetit kouluyhteistyöhön ja mihin kannattaa panostaa. Mutta se ei ehkä antanut semmoista isoa lisäarvoa, koska ne oli yleensä aika pitkälle niitä tuloksia, mitä tiedettiin jo ilman, että odotettiin se 1-2. Ja nyt se, että me saadaan niin kuin nopeasti osviittaa siitä, miten hyvin meidän rekrytointi on onnistunut, niin sehän lähtee siitä, että mikä sen henkilön työntekijäkokemus on, miten nopeasti hän kokee pääsevänsä sisään, ja siihen vaikuttaa totta kai niin kuin hirveän vahvasti perehdytys ja esimiestyö ja totta kai myös se, että miten se tiimi ottaa vastaan. Ja mä näkisin, että tämä tulee niin kuin monesta suunnasta, että tulee ihan siltä henkilöltä itseltään kuin myös sieltä esimiehen suunnalta, että miten hyvin tämä rekrytointi on onnistunut. Ja sitten tietenkin tämä, että miten sen linkittää sitten tähän, perehdytys ei ole vain yksi perehdytyspäivä tietenkään, vaan se on pitkäjänteisempää toimintaa, niin miten sen linkittyy esimerkiksi siihen jatkuvan palautteen saamiseen ja siihen, että jokainen tietää, mitä heiltä odotetaan, ja siihen dialogiin, tässä mun mielestä esimerkiksi nämä tämmöiset niin kuin aloituskeskustelut, koeaikatsekit ja muut tämmöiset olisi hyvä sauma kerätä myös sitä dataa siitä, että miten me ollaan onnistuttu rekrytoinnissa. Joo. Se ei vaatisi ihan kauheasti myöskään. Joo. Tämä oli hieno sieltä organisaation sisäisestä maailmasta. Mulla on ehkä pakko tehdä tähän prosessin alkupäähän pieni nosto tästä Oikotien omasta analytikasta, että rekrytoinnin tämmöisiä yleisiä, ehkä niin kuin jos sanot tämmöisiä niin kuin hissipuheita, on se, että riittävä määrä, riittävän laadukkaita hakijoita, mikä on aika universaali. Ja meillä tietysti Oikotie työpaikat, kun puhutaan Suomen johtavasta kaupallisesta rekrytointikanavasta, me pystymme toimittamaan todella tarkkaa analytiikkaa niistä ilmoitusten klikeistä meidän asiakkaille. Mutta tämän päivän ehkä semmoisia niin kuin trendejä on myöskin se, että rekrytointimarkkinointia kun halutaan tehdä, niin pelkästään se Oikotie-ilmoitus ei enää riitä, vaan se täytyy kohdentaa, ja meillä Sanomilla on aivan fantastisia verkkosivuja, jossa on nimenomaan niitä passiivisia työnhakijoita. Joo. Puhutaan Ilta-Sanomista, joka on Suomen vierailuverkkosivu onlineissa, Helsingin Sanomat. Ja yllättäen asiakkaiden kanssa, kun me pureksitaan sitä niin kuin saldoa, että mikä oli se määrä niitä hakijoita, niin näiden uutissivustojen kautta, kun käytetään lisänäkyvyyksiä, niin voi olla, että tulee vaikka 95% kaikista hakijoista sen uutissivuston kautta. Ja me puhutaan tämmöisestä mantrasta julkaise ja kohdenna nimenomaan, että me saadaan ne molemmat kolikon puolet siihen rekrytointiprosessiin mukaan. Ja tästä ollaan juteltu Samulin kanssa aika paljon muutenkin, koska nimenomaan se, miten se rekrytointikenttä muuttuu, sehän muuttuu enemmän ja enemmän tämmöiseksi inbound-tyyppiseksi rekrytoinniksi. Eli se on jo täysin vanhanaikaista ajatella, että nytpä laitan yhden ilmoituksen ja sittenpä odottelen niitä hyviä kandeja, vaan täytyy ihan oikeasti niin kuin miettiä, että hei, ketä mä haluan, miten mä myös varmistan sen, että tätä meidän omat ihmiset jakaa ja näkee, koska myös se, että omat ihmiset näkee ja jakaa, niin se luo semmoista, että hei vitsi, tää on niin täällä on makea mahdollisuus, saatanpa tuntea jonkun, ja kun nämä kaikki tarinat on niin kuin yhdenmukaisia ja sitä kohdennetaan oikeisiin paikkoihin, saadaan myös sitä massaa, niin kyllä sieltä yleensä ne helmiorvokit myös sitten löytyy. Kyllä sieltä löytyy, ja ehkä mä haastan
rekrytoivia esimiehiä miettimään sitä työpaikkailmoituksen layouttia, ihan sitä tekstiä. Me Suomessa ollaan kovinkin tyypillisesti 90% vaatimuksia ja 10% tarjoamme osuutta, kun se kulttuuri olisi niin ihana sen työnhakija aistia jo pelkästään siitä ilmoituksesta, kun kaikille ei välttämättä ole sitä omakohtaista kontaktia Kyllä. sinne organisaation sisälle. Ja he haluaisivat olla siellä katossa vähän kärpäsenä pörräämässä ja hengittämässä, että minkälainen työympäristö, mitkä ihmiset, mikä kulttuuri. Joo, ja tämä on iso juttu. Mä usein käytän esimerkkiä siitä, että kun katsotaan työilmoituksia, niin kun oikein perinteinen kärjistetty työpaikkailmoitus voisi olla esimerkiksi Mars-patukan se tuoteselostepuoli. Siellä lukee kaikki faktat ja muut hyvin selkeässä, kompaktissa muodossa, kun sitten taas ehkä markkinoija niin lähtisi myymään tätä Marsia, niin hän ehkä miettisi sitä, että se houkuttelisi ja saisi ihmisen himoitsemaan sitä Marsia. Ja saisi oikein semmoista, että nyt on pakko saada se Mars. Ja tämä on ehkä se ero ja se missä niin kuin meidän pitää HR:nä ja rekrytoijina paljon ehkä kehittyä myös. Eli tämä on ei vain uratarinoiden muodossa tarinallistamista, vaan se koko prosessi on ikään kuin tämmöistä niin kuin tarinallistamista ja palvelumuotoilua. Mehän halutaan välittää niille ihmisille, jotka meistä kiinnostuu, semmoinen fiilis, että vitsi, tuo on maailman paras työpaikka. Tuo on niin makea työpaikka. Mä haluan tietää siitä lisää. Mä haluan ehkä olla siellä töissä joku päivä. Tai ainakin mä haluan käyttää niiden tuotteita tai mitä ikinä. Se on aika niin kuin monikirjoinen. Tähän loppuun ehkä summaisin samalla tavalla tätä meidän omaa keskustelua, kun taas sitten meidän tutkimustuloksia. Ehkä se nosto meidän suuresta rekrytointitutkimuksesta oli se, että tulevaisuudessa tunne ja analytiikka kulkee käsi kädessä ja meidän jokaisen tehtävä on ehkä miettiä siinä arjessa yksittäisessä rekrytoinnissa, että miten me voimme lähestyä tätä sitten ehkä uudella tavalla. Kiitos Hanna aivan suunnattomasti sun väkevistä kommenteista ja mä uskon, että yhdessä me saadaan nyt Suomessa niin tällä intohimolla, mitä meistä molemmista niin ja teistä siellä linjan toisella puolella huokuu tänne studioon asti, niin rekrytoinnin parissa ja työnantajan mielikuvan parissa ei ole mitään muuta ihanempaa asiaa. Näihin tunnelmiin ehkä Samuli ja Hanna kiittää meidän katsojia tästä. Kiitos kun katsoitte ja tämän webinaarin jälkeen tulette saamaan kyselyn. Ja toivomme, että annatte palautetta. Tällä kertaa studioon ei tullut yhtään kysymystä, ehkä ensi kerralla sitten enemmän niitä, mutta me toivotamme hyvää työviikon jatkoa teille kaikille. Hei hei! Kiitos, moikka! Kun aika on, niin saavuthan se silloin luo. Mä ilmoitan, kun on päivä tuo. Kun aika on, niin heti saat sen tietää. Mä en voi olla kertomatta. Kun Oikotieltä löydät sekä työpaikat että työntekijät. Kun aika on. Oikotie.fi